Tässä hätää. Sata tai paistaa, en tahdo laistaa. Ammattilainen on, tiedän mitä teen. Mä tarvin kunnon kuteet, mä tarvin kunnon kuteet. Varastoimme sopimusasiakkaiden käyttämiä malleja, jotta asiakas saa yksittäiset tilaukset tarvittaessa heti mukaansa painatuksineen. Teidän tuotteet meidän varastossa. Nopeat toimitukset. Nouda myymälästä tai anna meidän toimittaa. Laajasta valikoimasta tuotteita heti toimitukseen tarvittaessa painatuksilla. Ammattilainen. Kunnon kuteet kaikkialle Suomessa toimittaa ProVestis Workwear Center, Lappeenranta. No sehän käy. Pro Vestis mut lukee.